Ollaan nyt tässä Ähtärissä Arpaisessa. Ja tässä oltiin yksi yö ja nyt lähdetään käveleen kohta tuonne Arpaisen autiotuvalle. Nyt on 16.8.2016 ja tultiin kaverin kanssa tänne näin. Nyt tihkuttaa hivenen vettä. Eilen oli ihan komeita keliä. Olisiko lämmintä suurin piirtein 12-13 astetta. Ja tästä on tosiaan sen 300 metriä tuonne tuvalle.